Kunhan vaellamme samaa tietä, Tapio Nousiaisen elämä ja palvelutyö kristittyjen yhteyden puolesta, päivitetty versio. Johdanto. Tapio Nousiainen, monivivahteinen mies. Olen jo muutamia vuosia harkinnut äidin isäni lakitieteen tohtori Tapio Nousiaisen 1914–1981 elämäkerran kirjoittamista. Syyskuussa 2015 päätin ryhtyä vihdoinkin työhön täältä Filippiineiltä käsin. Mielestäni hänestä tulisi kirjoittaa elämäkerta, koska hän teki 1960-luvun alkuvuosista lähtien kuolemaansa saakka merkittävästi työtä kristittyjen yhteyden lisäämiseksi Suomessa ja koska hän harjoitti yli 20 vuotta kolmea ammattia, tuomarin virkaa, sananjulistajan työtä ja kristillisen kirjailijan tointa. Hän saarnasi ainakin Suomen Vapaakirkon, Helluntaiherätyksen, Metodistikirkon ja Pelastusarmeijan seurakunnissa sekä Kansan Raamattuseuran miesten päivillä, Ashram-liikkeen kokouksissa ja lukuisissa muissa yhteiskristillisissä tilaisuuksissa. Lisäksi hän ehti kirjoittaa noin 30 kristillistä kirjaa ja pari lainopillista teosta. Millainen mies oli äidin isäni Tapio Nousiainen, jonka elämä kerran olen päättänyt kirjoittaa? Yhdellä adjektiivilla ilmaistuna hän oli monivivahteinen. Jossain mielessä häntä voitaisiin myös kutsua vastakohtien mieheksi. Hänet tunteneilla henkilöillä niin uskovaisilla kuin ei-uskovaisilla oli siten erilaisia mielipiteitä hänen luonteestaan ja käytöksestään. Melko samankaltaisesti voitaisiin toki luonnehtia monia muitakin kristillisiä vaikuttajia. Seuraavassa johdannon osassa esittelen alustavasti hänen henkilö- ja luonnekuvaansa. Isältään Vilholta hän sai perinnöksi herkkyyden, kielellisen ja kirjallisen lahjakkuuden sekä taipumuksen kärsiä syvästi elämän koettelemuksista. Äidiltään Annalta hän peri ylpeyden, karskiuden, ahkeruuden, sitkeyden ja kiivauden. Näiden erilaisten ja osittain vastakkaisten luonteen piirteidensä kanssa hänen ei ollut aina helppoa elää. Niinpä Nousiaisen käytökseen niin ei-uskovaisena kuin uskovaisenakin vaikutti osaltaan tämä luonteen sisäinen jännite. Nousiainen oli siis samalla toisaalta herkkä ja toisaalta karu henkilö. Erityisesti hänen runokirjoistaan huokuu myötätuntoinen ja osaottava asenne monia kärsiviä kanssaihmisiä kohtaan. Toisaalta hänen luonteensa kiivas puoli aiheutti hänelle usein erimielisyyksiä, jopa riitoja lähimmäistensä kanssa. 1960- ja 1970-luvuilla hän oli Suomen tärkeimpiä herätyskristillisiä vaikuttajia, jotka painottivat kristittyjen yhteyden tärkeyttä evankelioinnin ja opetuslapseuttamisen kannalta. Kuitenkin hän menetti erinäisistä syistä monia uskon ystäviä, mitä hän suri syvästi vielä viimeisessä merkittävässä kirjassaan Kristuksen kanssa kärsimyskoulussa, kirjoitettu kesällä ja syksyllä 1981, julkaistu vuonna 1982. Ajoittain kiivasta ja ärtyisää luonnettaan hän piti eräänä syynä siihen, että hänen suhteensa Risto-poikaansa oli usein jännittynyt. Tätä taustaa vasten hänen oli helppoa ymmärtää ja esirukouksin siunata niitä uskovaisia miehiä, joilla oli samojen luonnevikojen takia vaikeuksia tulla toimeen vaimojensa ja lastensa kanssa ja erityisesti vaikeuksia evankelioida heitä. Hän tajusi riipaisevan kipeästi, miten pitkäänkin uskossa olleet henkilöt, jopa sananjulistajatkin, tarvitsevat jatkuvaa hengellistä kasvua ja uudistumista pyhittyäkseen ja päästäkseen eroon ainakin useimmista luonnevioistaan. Ihmissuhteessa Nousiaisen mukaan punnitaan se, kuinka hengellinen ja pyhittynyt uskovainen todella on. Vaikka hänellä oli usein ongelmia ihmissuhteissa, Nousiainen pystyi runokirjojensa mukaan taitavasti eläytymään monien muiden ihmisten asemaan ja elämäntilanteeseen. Tuomarin ja sananjulistajan töissään hän oli toki kohdannut monenlaisia ihmisiä. Tämä ihmistuntemus osaltaan auttoi häntä tarkasti miettimään, millaista erilaisten ihmisten elämä on. Toisaalta tämä eläytyminen heidän asemaansa johtui Nousiaisen herkkyydestä, myötätunnosta ja syvästä antautumisesta Jumalan palvelemiseen. Kuten eräs hänen ystävistään mainitsi muistokirjoituksessaan, Nousiainen koki olevansa velassa lähimmäisilleen.
Saatuaan ensin armon tulla uskoon, hän halusi todistaa Jeesuksesta monille lähimmäisilleen, ja hän rukoili, että mahdollisimman monet heistäkin pelastuisivat. Kokemuksesta hän tiesi, miten levotonta ja lopulta synkkää elämä ilman Jeesusta on. Evankelioidessaan lähimmäisiä hän hartaasti rukoili Jeesukselta itselleen voimaa, viisautta, rohkeutta ja rakkautta auttaa ihmisiä tulemaan uskoon. Vaikka Nousiainen oli usein kiireinen ja hätäinen, jopa kärsimätön, hän jaksoi rukoilla hengellisten kokousten lopussa alttarille tai etupenkkiin tulleiden ihmisten puolesta. Varsinkin nuo alttarihetket innostivat häntä jatkamaan sananjulistajan arvokasta ja vaativaa tehtävää. Siihen aikaan olivat suosittuja niin kutsutut ashram-kokoukset. Niihin kokoontui uskovaisia eri yhteisöistä viikonloppuisin, tarkemmin sanottuna lauantaisin ja sunnuntaisin. Ohjelma sisälsi rukousta, sielunhoitoa, keskustelua hengellisistä asioista ja raamattotunteja. Noissakin kokouksissa Nousiainen sai rukoilla monien ihmisten puolesta ja antaa heille sielunhoitoa. Nousiaisen luonteesta löytyi muitakin todella valoisia puolia. Hän oli huumorin tajuinen ja leppoisa ihminen. Erityisesti vapaa-ajallaan ja välillä myös saarnatessaan hän kevensi tunnelmaa joillain taitavasti valituilla vitseillä. Huumoria löytyi vakavien asioiden ohella erityisesti hänen kirjoistaan Katkenut korsi, Sanomalehtipojasta sanan saarnaajaksi, helluntaipastori Niilo Heimosen elämäkerta ja Polvesta polveen. Näin kirjoittain ja puhuen Nousiainen pystyy välttämään liian synkkää, juhlallista ja raskassoutuista sävyä sekä kirjoissaan että puheissaan. Tätä tavoitetta hän piti tärkeänä myös kirjassaan Kristuksen kanssa kärsimyskoulussa. Hänen mielestään niin kristillisten kirjojen kuin todistusten ja saarnojenkin piti olla aitoja, oikealla tavalla elämänläheisiä ja kohti käyviä. Toki kristittyön oli myös elettävä todistuksensa ja raamatun mukaan. Tiivistetysti sanottuna hän rukoili ja työskenteli se päämäärä mielessään, että hengellinen sanoma välittyisi hänenkin kirjallisista ja sanallisista tuotoksistaan. Tässä elämäkerrassa joudun lähteiden vähäisyyden vuoksi jättämään vähemmälle huomiolle Nousiaisen lapsuuden, nuoruuden ja nuoren aikuisuuden. Keskityn kuvailemaan hänen elämäänsä kristittynä kirjailijana, sananjulistajana ja tuomarina. Rukoilen, että tämä lyhyehkö kirja saa rohkaista kristittyjä lukijoita yli seurakuntarajojen palvelemaan uskollisesti Jeesusta Kristusta eri tehtävissä. Toiseksi rukoilen, että tämä elämäkerta kannustaa kristittyä rakastamaan ja rohkaisemaan toisiaan ja kiinnittämään sydämensä uskomme päämäärään, sielujen pelastukseen. Ensimmäinen Pietari kirje, luku 1, jae 9. Kolmanneksi rukoilen, että tämä elämäkerta voi vahvistaa kristittyen yhteyttä. Tuosta aiheesta on toki Raamatussa useitakin jakeita, mutta kirjan otsikon mukaisesti valitsen niistä vain yhden jaeparin. Apostoli Paavali kirjoittaa koskettavasti Filippiläiskirjeen 3. luvun jakeissa 15 ja 16 Raamattu kansalle -käännöksen mukaan. Sitä käytän muissakin Raamatun jakeiden lainauksissa, ellen toisin mainitse. Ajatelkaamme siis näin, niin monta kuin meitä on täydellistä. Jos jossakin kohdin ajattelette toisin, Jumala kyllä ilmoittaa teille, kuinka asia on. Kunhan vain, mihin saakka olemme ehtineetkin, paillamme samaa tietä. Muntin lupassa Metro Manilassa Filippiineillä 28. maaliskuuta 2017.